Ihaha, pohjirnahtaa. No, vähän tässä hevos tallilla käymässä lauantaina. Kohta tulee talvi ja kaikkia vituttaa paitsi minua, koska minä lähdin pilkille. Ja arvatkaapas, mikä pilkkimisessä on ihmiset parasta. Se on se, kun voi vapaasti mennä reijältä reijälle. Eikä kaikki pyöri saman reijän ympärillä. Voipi rauhassa tehdä reikiä ja mennä reijältä reijälle. Se on pilkkimisessä parasta. Joo! Tallilta kotia ja saunan lämmitykseen. Lapset hakkee mummolasta ja sitten lämmittelemään saunaa. Olikohan siellä yhtä olutta ja saa eksporttia. Olihan mulla saana eksporttia. Do you have sauna pair left? Export pair. Yes. Export pair. Sehän on muuten sauna, niin joka kielellä sauna. Paitsi ruotsalaiset sanoo, että se on pastu. Ja sehän ei ole mikään pastu, kun oikeasti kun sauna on sauna. Ei ole millä kielellä mikään muu kuin sauna. Näin se muuta on. Vähän on niinku kuumilla hiilillä. En tiedä, mikä hän vie tässä. Saara. Saunat, lapset nukkumaan ja saunat lämpiämme ja mitä se on saunajuoma osastolla tänne vois karhua 5.3 pönikä ottaa tuosta ja sitten yhden sandelsi 5.3 sandelsia on tuossa päkki. Mutta ei ruveta liiottelemaan, yksi riittää. Emänelle on sitten 4.7 sandelsia. Koska naisilla on niin huono tuo olut pääni. Se ei kestä kuin 4.7, että muuten rupeaa heilahtamaan tukka. Tuossa on sitten vähän isompi tuoppi, jos tarvii. Tuopista ottani tuommoinen. Tuossa on vertailuna laitettavasti tuonne. Vertailukohteena, niin tuossa on 0.5 vieressä ja tässä on sitten tämä. Ja siihen mahtuu semmonen varmaan litra olutta. Joo, saunasta tuli hakemaan. Minä aina saunasta hain niin oluet kylmästä sitten aina saunaa, että ei niitä lämpimiä juu piruukkaan. Mutta santtua tuossa 5.3. Tämä nyt tämmönen perusolut, että kyllä se saunassa mennä. Kyllä se just saana-alueen on santtu mennyt, että onhan se vähän jonkun makuista, mutta ihan vitun samaa.